Ice Barhan on niin kuin kohdealueella matkaileville ihmisille niin semmoinen uusi vierailukohde. Eli voidaan viedä ihmisiä tuonne niin sanotusti vähän drinkille ja tutustumaan. Ja tähän myös yhdistyy sitten tämä jääveistokilpailu, mikä toteutettiin. Eli siinä on sisällytetty se jääbaarin lisäksi vähän niin kuin monumenttia ja muuta. Eli käytännössä ihminen tulee tänne meidän baariin ja tilataan sitten pääsyliput. Tuosta me viedään ohjatusti asiakkaat baariin ja kerrotaan vähän, että miten baari toimii ja miten se on syntynyt. Ja sitten tarjotaan asiakkaalle vähän juomaa siinä ja tehdään tämmöinen elämyshetki. Viedään asiakkaat viihtymään sinne. No Ice Barihan oli semmoisen niin kuin puoli vitsi ja leikin alkulähde, että mietittiin, että mitä kaikkea voitaisiin tuommoista pakkastilaa hyödyntää. Ja se oli vähän se villi idea. Siitä se sitten lähti niin kuin itse asiassa jalostumaan. Ja noilla ammattilaisveisteillä, kun ei vissi ollut tiedossa ennakkoon, mitä he ovat pääsemässä tekemään. Ei itse asiassa. He saapui tänne silloin tiistai-aamuna ja esiteltiin idea. Eli meillä oli luonnos tästä, että millainen me tästä halutaan. Se pitää sisällään näitä tiettyjä animaatiohahmoja ja sitten tätä baaritiskiä ja vähän tämmöistä jääpenkkibaarimiljöitä. Ja se näytettiin luonnoksi, tämmöisen kuvaluonnoksen avulla niille ja kerrottiin, että millainen sitten pitää olla. Ja alta puolen tunnin ammattilaisilla oli sitten jo visio päässä, että millainen he rupeaa tekemään siitä. Ja vartti sen jälkeen niin he olivat jo veistämässä tuolle, että rupesivat hahmottelemaan, että mitä tulee tapahtumaan.